Uba! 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 No se tykkää sillä taistella. Sä voit justiin sillä niin mä etän sinä äsken. No. Joo, ei mitään. No tossa se jää, lähtee irti, niin sitten se niinku... Vaikka irrotu sen takia, kun sä lähdet autoon. Mm. Hei, tolkoon ja missä sä viet sen autoon, niin purataan. Hyvä! Ohoi! Hyvä! Sä oot saanut sitä vaikka muilta jakaa. No, hyvä! Sitten se vastataan itse sinä, odota hetki ja vedät, sitten kun sä oot tuntumalla vedät, sitten se lähtee noin, kun se lähtee vastaan, niin meet perässä vähän. Vedät sitten heti, jos se lähtee tolleen niinku singerinä purettileita, niin vedät heti vaan pois siitä, kun se lähtee. Hyvä! Kehu verrasta koiraa, nyt tekee hyvin. Hyvä! Noin, nyt lähtee hyvin. On itse enää mukana rohkeasti vaan kehutusta keoille. Tää vähän on löysää, täällä on itse niin vahva. Noin, hyvä! Näkö äsken? Hyvä. Hyvä! Ja anna voittaa. Sitten jos tekee hyvin töitä, niin sitten annat voittaa, jos saa sen patukan. Noin, hyvä! No niin, ja sitten...